Siinä ovat taas tämän maan parhaat VRC-tykit rivissä. Kotimainen kartti sai eiliseen SM Exide Rallyin Tampereelle kirittäjäksi Skodan tehdasmies Toni Kardemeisterin. MM-sarjan mies piiskaakin Skodansa heti hyvään sorateiden sadetanssiin. Hän ottaa kärkipaikan itselleen heti ensimmäiseltä erikoiskokeelta. Kotimaan suvereeni ykkönen Sebastian Lindholm joutuu painamaan kaasua tosissaan. Kardemeisterin päänahka kiinnostaa. Kakkoselle syntyy pohja-aika. Mouhijärven ja Hämeenkyrön suunnalla riittää rajusta sateesta huolimatta katsojia. Kardemeisteri johtaa kisaa alusta loppuun, mutta ohjelmaakin riittää. Tämä on kai se kuuluisa läheltä piti juttu. Kardemeister voittaa Lindholmin lopulta 12 sekunnilla. Mihin tällainen vauhti riittää sitten MM-tasolla? No kyllä sanotaan näin, että tuonne Nesteralliin sillä lailla, että periaatteessa tällä vauhdilla mulla, niin siinä hyvin lähellä pistesijaa pitäisi olla. Mutta ei nyt sen korkeammalla, mutta siinä paikkeilla ainakin. Lindholm tyytyy kakkossiaan. Se tuo hänelle täydet SM-pisteet, sillä Kardemeister ei tokikaan aja SM-sarjaa. No kyllä mä silloin viimeisellä tyydyn jo siihen sijoitukseen ja keskitysi SM-pisteisiin, koska tuli vielä niin vettä niin hirveästi, oli niin liukasti. Meillä meni vielä lasikin heti huurtuun siellä alkupuolella, niin sitten vaan yritin varman päälle ajaa sen läpi. Kärkikaksikon takana Jari-Matti Latvala teki urotyön. Superlaajakkuudeksi mainostettu Latvala niisti Jouni Ampujan, Jarmo Mikkosen ja Juuso Pykälistön nenät ja ajoi kolmanneksi. Juniori Latvalan ajolinjat ovat kunnossa. Samaa ei ehkä uskalla sanoa isä Jarin ajolinjoista. Perheenjäsenten välinen päättyy tähän. N-ryhmän kuninkaana keikkui Juha Salo. Pienessä A-ryhmässä Janne Vähämiko voitti ja varmisti samalla jo nyt Suomen mestaruuden. Erikoislähetys SM Exide Rallista tällä MTV3-kanavalla ensi lauantaina kello 17.15.